Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mä oon Jaakko Lähteen, mä oon Nelosen uutisista telkkarissa töissä, mutta en mikään tekniikan ihmelapsi. Ensimmäiseksi mä yritän saada täältä yhden videon pyörimään, mutta katsotaan miten se onnistuu. Joudunko mä pyytää jotakuta apua? Hops. Muuten hyvä meininki, mutta se ei ole oikein. Mutta ei oteta siitä paineita. No niin. Mä oon tehnyt uutistyötä 15 vuotta siinä vaiheessa, kun mä lähdin. Ja sitten mä sain sieltä houkuttelevan kiertopalvelun. Siitä ei voinut kieltäytyä. Mä olin tehnyt aika kauan saman tapaista työtä ja oikeastaan oli samoja asioita. Ja mä ajattelin, että mä en ole vielä ikäloppu, että mä voin kokeilla jotain muuta. Mä huomasin, että mä oon ollut 9 vuotta Ilta-Sanomissa töissä. Ja kun tuli tilaisuus lähteä Hesariin, ja mä hain voimallisesti sekä sähköpostilla että useita painostuskäyntejä päätoimittajien toimituspäiväri Kopissa. Ja ilmeisesti rasituksen vuoksi sitten he pääsivät sinne. Mä opin hirveän paljon journalistisesta prosessista, suunnitelmallisuudesta, visuaalisuudesta, tarinankerronnasta. Niin joutui purkamaan aika monia sellaisia omalla kovalevyllä olevia hesarismeja ja totuttuja tekemisen tapoja, jotka on sinänsä tosi hyviä. Kun TV:ssä tehdään se ihan erilaisella tempolla ja se työprosessi on kuitenkin silleen tiiviimpi, niin mä luulen, että semmoiseen, että tajuaa ehkä enemmän keskittyä olennaisiin asioihin. Siinä mä luulen, että se on auttanut. Mun parasta oli ihmisiin tutustuminen. Ne samat ihmiset, jotka on olleet ehkä osin hyvän päivän tuttuina, ovat nyt kavereita. Mikä siinä oli parasta? Kierrossa kaikki. Suunnitelma on se, että mä tein ensimmäisen uutisen, joka meni sitten niinku sen päivän uutisiin. Ja sitä ei pidetty, tai kukaan ei ainakaan sanonut, että se oli huono. Saksaa äidinkielenä puhuvat eurooppalaiset ovat innokkaita musiikin kuluttajia. Ja jos on semmoinen olo, että mä osaan kaikki, niin silloin on tosi paljon kannattaa mennä muualle, koska siellä huomaa, ettei tosiaankaan osaa. Kyllä sopii musta ihan kelle tahansa, kuvaajille, kuvatoimittajille, graafikoille, journalistisille esimiehille. No paitsi tietenkin sanomatalollaisille, niin ehdottomasti myös maakuntien naisten ja miesten, tyttöjen ja poikien kannattaisi tulla katsomaan tänne. Samoin kuin täällä Lasitalossa istujille maakunnissa työskenteleminen antaa aivan loistavan tilaisuuden nähdä sitä elämää. Tietysti jos on sitä mieltä, että nykyinen työ on parasta maailmassa ja ikinä ei tule mitään parempaa saamaan, niin sitten mikä siinä, mutta luulen, että tähän tilanteeseen kovin moni ei pääse. Jokaisella, joka uskaltaa. Ja se, joka ei uskalla, mä sanon, että uskalla. No niin, eli Sanoma on työpaikkana ja työnantajana ihan ainutlaatuinen talo Suomessa. Jos ajattelee, meillä on samassa talossa maan suurin päivälehti, meillä on maan suurin iltapäivälehti, meillä on 3 maakuntalehteä, on paikallislehteä, 3 radiokanavaa, 8 televisiokanavaa. Meillä on kaikki journalistinen osaaminen meidän talossa. Niin kuin Harri-Pekka äsken sanoi, meillä on 2 000 journalistia, on toimittajia, kuvaajia, kuvatoimittajia, graafikoita, 2 000 ihmistä tekemässä kukin oman näköistään omanlaistaan duunia hyvin erilaisissa toimituksissa. Meillähän on tätä kiertoa ollut todellakin vuosikaudet, jopa vuosikymmenet. Mä oon nyt ollut itse 14 vuotta Nelosella. Sen 14 vuoden aikana mä oon nähnyt meillä 50 kiertolaista. Samaan aikaan Hesarin ja Iltiksen keskinäisessä kierrossa on ollut se sama 50 ihmistä.
Eli käytännössä voi sanoa, että meillä ei ole kiertoa ollut lainkaan. Tämä on nyt jotain, johon me oikeasti halutaan muutosta. Me halutaan muutosta sen vuoksi, että jokainen kiertäjä paitsi saa niin kuin ihan uutta potkua tekemiseensä, työmotivaatiota, niin hän oppii uusia tekemisen malleja. Hän vie aina myös omaa osaamistaan sinne uuteen työpaikkaan. Ja kaiken lisäksi siinä vaiheessa, jos ihminen kokee, että pitäisi niin kuin uralle löytää jotain uutta potkua, niin ensimmäinen ajatus hänelle ei ole, että pitäisi lähteä niin kuin merta edemmäksi kalaan. Meillä on kaikkea täällä talon sisälläkin. Työnantaja ei kannusta kiertoon vai ainoastaan hyvää hyvyyttään. Työnantaja saa siitä ihan samalla tavalla. Me joudutaan tulevaisuudessa miettimään ihan eri tavalla, että mitä meiltä odotetaan. Ei ole enää jakoa niin kuin printtimediaa, että mä teen printtiä ja tämä on mun duuni ja mun ei tarvitse muuta osata. Netti tekee sen, että sähköistä osaamista vaaditaan kaikilta. Ja mitä sähköinen osaaminenkin tulevaisuudessa on, niin en mä ainakaan osaa sitä sanoa. Mä voin sanoa jotain 3 vuoden päähän, mutta en mä voi sanoa 10 vuoden päähän. Mutta sen mä tiedän, että meidän pitää osaamisella olla siinä mukana. Työkierto tarjoaa mahtavan mahdollisuuden siihen muutokseen, myös oman verkoston laajentamiseen. Ja siinä vaiheessa, jos miettii ihan, että miten oma ura kehittyy, niin mitä enemmän tuntee tämän talon tekemisiä, mitä enemmän tuntee ihmisiä, niin sitä laajemmat mahdollisuudet sulla on sitä omaa uraakin rakentaa. Tässä tilaisuudessa me halutaan kertoa, että kiinnostuksen osoittaminen kiertoa kohtaan ei ole epälojaalisuutta nykyistä yksikköä kohtaan. Päinvastoin. Me halutaan kertoa, että Sanomakonsernissa on vahva tahto edesauttaa kiertoa, tukea sitä ja kehittää sitä. Seuraavan tunnin aikana me tullaan näkemään, mitä kaikkea meidän talossa on tarjolla, erilaisia yksiköitä, erilaisia tekemisiä. Ja siinä vaiheessa, jos herää se kiinnostus, että haluaisinpa käydä tuolla töissä, niin meillä on malli. Kehityskeskustelussa voi ottaa esiin oman esimiehen kanssa sen halun, että minua kiinnostaisi kierto. Jatkossa kierto tulee olemaan esillä kaikissa kehareissa. Siitä tulee yksi vakioteema kaikkiin kehareihin. Sen jälkeen esimiehen kanssa keskustellaan siitä, että mitä mahdollisesti olisi niitä paikkoja, mihin voisi lähteä kiertoon. Huomenna Intrassa aukeaa tämmöinen kiertosivusto ja siellä tarjotaan niin kuin esimerkkejä siitä, että miten kiertoon pääsee. Siellä on yksityiskohtia, jos mennään erilaisesta palkkausmallista toiseen, joko henkilöstörahaston piirissä, toiset on jossain kannustavan palkkauksen piirissä. Nämä on kaikki sellaisia asioita, joiden yli päästään. Ja päästään niin, että löydetään niin kuin kaikkia tyydyttäviä ratkaisuja. Tätä Intran kiertosivustoa hallinnoi tämmöinen, kutsutaan juntaksi. Ja kiertojunta. Kiertojuntaan kuuluu täältä Sanoma Magazines Finlandista Riitta Pollari. Moi. Maakuntalehdistä Pekka Lakka. Moi. Iltiksestä Kaius Niemi. Hesarista Kimmo Pietinen. Ja sitten minä. Ja ilman muuta Tuula Jokipalti. HR:stä. Ja me tosiaan juntan yksinvaltaisuudella tutkitaan, että millaisia ihmisiä siellä on kiertoon haluamassa, millaisia paikkoja meillä on konsernissa tarjolla ja etsitään semmoisia ratkaisuja, jotka hyödyttää kaikkia. Ja oikeastaan ainut mitä teidän pitää tehdä niin on se, että kiinnostua, olla uteliaita, olla rohkeita, ottaa se asia ensin puheeksi oma esimiehen kanssa ja sen jälkeen pistää meille postiin tulemaan. Palataan kiertoon.